sun naama olisi televisiota vasten, että sinä voit katsoa pornoelokuvaa, kun se pyörii. Ja minä olisin sun takana. Mä uppoasin sinun sisään. Minä työntyisin sinun vakiinaan. Pitkänä ja voimakkaana. Ja kovana. Ja sinä olisit ihan jalat livenä. Olisit ihan kova ja märkä. Sulla olisi nännit kovana. Niin poispäin. Ja noin vedetään kunnolla sitten akullia pilluja tukani.